Mä käytän tällaista joustavaa muotovaahtoa täällä pohjalla. Muotovaahtoa ei tarvitse käyttää liikaa. Tällainen suurin piirtein kananmunan kokoinen pallo on sopiva. Ja sekin on syytä hieroa ensin kämmeniin ja sen jälkeen viedä sitten kokonaisuudessaan hiuksiin. Ja nyt on tärkeää, että sitä ei viedä vain yhteen paikkaan, vaan se nimenomaan hierotaan tänne tyveen, koska siellä tyvessä me nimenomaan tarvitaan sitä tukea sinne kampauksen pohjalle. Yksi sellainen tärkeä seikka tällaisissa lyhyissä hiuksissa on nimenomaan se, että me tiedostetaan ja haetaan sieltä ne hiuksen luonnolliset kasvusuunnat. Tässä föönauksessa on tärkeintä, että kun me lähdetään kuivaamaan, niin me suunnataan sitä ilmaa siihen kasvusuuntaan päin ja vastaavasti toisella kädellä hierotaan sitä hiuspohjaa ylös sieltä vastaan sitä kasvusuuntaa ja tällä tavalla me saadaan nostettua sitä tyveä ja tämä ilmavirta itsessään vie sen hiuksen sinne oikeaan suuntaan. Ja tärkeintä on tässä alkuvaiheessa, me ei lähdetä heti käyttämään mitään työvälineitä, vaan sellainen esikuivatus, viittavaille kuivaksi tämä kannattaa suorittaa ensin ihan sormien avulla. Ja nyt kun me ollaan se rakenne saatu tänne hiuksiin, me otetaan harja ja harjan avulla ekana vähän muokataan siihen, että mihin suuntaan minäkin päivänä halutaan sitten se kampaus menevän. Ja sen jälkeen otetaan fööni käyttöön ja nyt tämä on hyvin nopea juttu, kun hiukset on lähestulkoon kuivat, niin me vaan silotellaan, nostellaan halutuista paikoista ja muotoillaan se hius siihen niin kuin oikeaan muotoon. Mä käytän tällaista pehmeätä muotoiluvahaa. Näissä vahoissakin on tärkeää, että se hierotaan vähän niin kuin käsirasvan tyyppisesti joka paikkaan. Ja tämän jälkeen jälleen taas viedään se tyven kauttaaltaan sinne hiuksiin. Nyt kun tällaiseen lyhyiseen hiukseen lähdetään tekemään sellaista runsasta taaksepäin suuntautuvaa kampausta, niin tässä on hyvä nyt nähdä se oma luontainen kasvusuunta ja nyt kun ajatellaan sitä taaksepäin suuntautuvuutta, niin se kannattaa aina tehdä sitten vastaan sitä luonnollista kasvusuuntaa, jolloin se runsaus tulee sinne automaattisesti. Näitä sivuja saadaan helposti litistettyä, sitten saadaan korostettua rakennetta niin, että mä suihkutan suoraan tätä muotovaahtoa tähän harjalle, levitän sen tasaisesti siihen harjaan ja lähden tällä kampaamaan sen hiuksen, jolloin mä saan sen levitettyä. Se kuivuu nopeasti se tuote ja litistää hyvin ja tämän jälkeen siihen voidaan vaan laittaa kevyesti lakkaa päälle. Tämän jälkeen tämä pääliosa ainoastaan muotoillaan vaan hiuskiinteellä. Siinä kannattaa käyttää suhteellisen voimakasta lakkaa ja myöskin suihkuttaa ja viimeistellä ja kiinnittää sitten tämä muu kampaus ja me ollaan valmiina sen jälkeen iltaan.